hyvä, kiitos. Niin sitten olen uskaltanut tulla tänne. Mutta ennen kaikkea mä olen uskaltanut tulla tänne, koska mä halusin kuulla, mitä Joel aikoo sanoa. Ja seuraavaksi lavalle astuu illan varsinainen tähti, Joel Herman! Helvetti. Ensinnäkin antakaa ihan helvetin isot aplodit tälle, että olette tullut tänne niin kriikattamaan mua. Vähän myöhässä, mutta joo. Toiseksi mun on pakko kysyä, mitä vittu teet vaivaa? Ihan oikeesti. Siis niin, kuin perseestä teidän elämä on pakko olla, että maksatte 5 euroa siitä, että te kuuntelette, mitä mulla on sanottavaa tunnin ajan? Oikeesti. Miettikää vähän valintoja. Tätä vitsiä eikä voisi kertoa tietysti, mutta oletteko sekin miettinyt sellaista juttua, että jos musta hoikentaa, niin kuin isoja ne penikset on oikeesti? Suoraan sisään vahvoille jutuille. Tää tulee olemaan pitkä tunti meille. Mut joo tosiaan hei kaikille, siis tässä on se ongelma, että mä tunnen yli puolet teistä. Ja se on se ongelma just se, että yleensä, jos mulla on yleisö, jos on tuttuja, niin siinä on joku nurkka, mistä mä voin niinku välttää kattomasta. Silleen niinku, että okei, mä en keskity noihin, koska muuten se pilaa koko sen keikan, mutta tässä on silleen niinku 180 asteen kulmassa silleen niinku joka puolella ihmisiä, jotka tuntee mut, ja se niinku vetää mun fokuksen pois ihan välittömästi. Ja mitä? Joo, toki mä voin tehdä senkin. Seuraavat 45 minuuttia mä voin olla niinku tälleen. Ja se on täydellistä. Paha juttu vaan se, että mulla on lunttilappu niinku tuolla. Niin se vähän niinku kusetan koko homma kaikilta. Mut siis tosiaan tervetuloa mun soolokeikalle. Soolon nimi on tosiaan Voittoputki. 25 vuotta puutteellista elämänhallintaa. Joka on aika osuvasti nimetty. Niin kuin sanoi mun mutsi, mikä on tavallaan niin vetää sen ihan äärimmäiselle tasolle omalla tavalla. Just silleen, että jos on niin iso auktoriteetti elämässä, joka sanoo vaan silleen, että joo, toi kuulostaa oikealta. Niin, ei siinä voi enää sanoa mitään vastaan. Just silleen, että joo, mä tarkoitin sitä ironisesti, vaan silleen, että joo, mä en. Okei, selvä, kiitos. Mutta tosiaan ne viisteistä, jotka ette tunne mua vielä, niin tosiaan hei kaikille, mä oon Joel. Vähän itsestä, niin mä oon lievästi autistinen. Mä oon biseksuaali ja mä teen stand-up-komiikkaa. Et joo, mun vanhemmat todellakin voitti lotossa. Mahtava tilanne. Mulla ei hirveitä aspiraatioita komiikan suhteen. Mä toivoisin välillä, että naiset suhtautuisi koomikoihin vähän samalla tavalla kuin vaikka Facebookissa linkitettyihin kissavideoihin. Niin kuin, et nyt oli niin hauska, että pakko jakaa. Tämä oli aika vaiherikas päivä. Matkalla tänne mä kävin julkisessa vessassa ja mä näin sen käsitesi säiliön. Jos lukisit, että vain ammattilaiskäyttöön. Se sai mut niinku tietynlaiselle henkiselle loopille. Mä rupesin pohtimaan sitä oikein ankarasti. Mä oikein otin askeleen taaksepäin. Ja sit mä mietin sit sillä niinku, että joo, totta, et ei se oo mikään amatöörien juoni. Se ei todellakaan pidä paikkaansa. Mutta joo, siis mä teen niinku stand-upin osa-aikaisen duunina tällä hetkellä. Ja niinku stand-up-koomikon duuni on aika rankkaa. Et eilenkin keikan jälkeen joku tyyppi tuli lyömään mulle sellaisen oudon näköisen paperilapun kouraa. Sitten mä katsoin sitä vähän aikaa, niinku, mikä toi on? Ja se oli silleen, niinku, että Joel, toi on 10 tosta sillä ruokaa. Niin kuin, wow, että noit tehdään paperista.
mukava kompakti ratkaisu. Tämä on ihan mahtavaa. Tämä oli niitä metallikolit niin pyöryleet, kun pää kuljettaa taskussa. Mutta tosiaan mä tein keikka ympäri Suomea. Yksi keikkareissu, mikä jäi mulle mieleen, oli, että mä kävin keikalla Pride-festareilla Rovaniemellä. Ja mä menin koko sen reissu Helsingistä Rovaniemelle ja takaisin junalla. Mä voin sanoa, että sen viikonlopun jälkeen niin oli niin kuin kahdesta syystä perse kipeänä. Tää oli tämän setin eka-anaaliseksi vitsi. Ja valitettavasti se ei tule olemaan viimeinen. Pitäkää lukua. Tää ei tule olemaan kaunista kenellekään. Ja mun on pakko sanoa, että mun lempparikaupunki Suomessa on ehdottomasti Turku. Mä rakastan Turku ihan helvetin. Hei, Turpakin, sä et oo vielä kuunnittaa, se on vitsi. Paitsi niin, kun mä katson ihmistä, niin silleen, että joo, totta kai se on kuullut, on vitsi. Koska totta kai mä tunnen kyseisen ihmisen. Mutta silti se halusi vuota setupissa. Wow, tää todellakin vei niinku ilmat tästä nyt silleen, tai mä vein ite. Mut siis tosiaan Turku on ihan mahtava paikka. Niinku miettikää, että Turus on jääkiekkojoukkue, joka teetään niin vähän lätkästä, että ne on myönnyt itsensä palloseuraksi. Mahtava juttu. Ja ei. Hei, jos yksi taputtaa, niin sit se on sääliä. Ensinnäkin kiitos. Toiseksi liian myöhään. Teillä oli teidän tilaisuus, te ette käyttänyt sitä. Hei, tamperelaiset on hitaita. Mä tiedän, mä oon sieltä kotosin. Hei! Mut joo. Vittu, se on aina hyvä merkki, kun niinku koomikot nauraa tuolta takana silleen, niinku, että joo, että tää tulee tosi hauskaa. Mutta mitä tulee keikkapaikoista mieleen, niin mä tein vähän aikaa sitten keikkaa Tallinnassa. Ja Tallinnassa ollaan suunnittelemassa, tai siis Helsingin ja Tallinnan välillä ollaan nyt suunnittelemassa tätä merenalaista junatunnelia. Mikä on mun mielestä aivan järjettömän huono idea. Sillä niinku tälleen helsinkiläisenä, tai niin Pohjois-Helsingissä asuvana voin sanoa sillä, että se Helsingistä Keravalle menevä illan viimeinen junayhteys on jo niin kuin ihan tarpeeksi kauhea kokemus. Mä en tarvii mun elämään sitä niin kuin Tallinnasta Helsinkiin menevää perjantai-illan viimeistä yhteyttä. Mä voin vaan sielun silmillä kuvitella sen näyn sillä, niin kuin, että siellä on jotain umpikännisiä suomalaisia miehiä, jotka nostaa jotain 10 lavaa kaljaa sinne junaa ja ottaa salaa huikkiin litran vodkapullosta ja niin kuin konttaa ja oksentaa nurkkiin. Ja nyt mä puhun vasta konduktööreistä, että se on niin kuin just sillä niin kuin, että joo, et satsataan tohon 1 miljardia euroa. Niin kuin, että se on ihan helvetin hyvä idea. Että tää vie meidän diplomatian tasoa eteenpäin. Mutta viimeksi kun mä kävin Virossa keikalla, niin siellä oli ollut presidentinvaalit just 2 viikkoa aiemmin. Ja sitä oli mielenkiintoista seurata Suomesta käsin niin kuin kahdesta syystä. Ensinnäkin, ensinnäkin, koska meitä ei kiinnostanut vittuakaan. Mutta palataan siihen ihan kohta. Mutta toisista syystä oli vaan se, niin kuin se että Viro väittää olevansa jotenkin niin kuin todella länsimaistunut valtio. Ja niin kuin, että meillä on kaikki ihan hyviä. Ja me ollaan niin kuin tämän viimeisen 25 vuoden aikana niin kuin otettu kiinni tätä kaikkia ja niin kuin, kaikki on ihan mahtavaa. Mutta sitten kävi 3 kierrosta pressanvaaleja ja valitsi ehdokkaan, joka ei edes ollut ehdolla. Silleen, niin kuin, jos toi ei kuulosta neuvostomeiningiltä, että mä en tiedä mikä. Silleen, niin kuin, jotain on kremlinisti jäänyt käteen ihan varmasti. Mut sitten se toinen juttu oli vaan just se, että tiedätehän mitä niin kuin, jos kävelee vaikka supermarkettiin ja sit on Iltalehden ja Iltasanomien nää niinku lööppisivut, nää keltaiset otsikkosivut. Siinä on 2 pikkuuutista ylhäällä, 1 iso keskellä, 2 pikkuuutista alhaalla. Silloin kun Viroon valittiin uusi presidentti, joka oli muuten myöskin Viron ensimmäinen naispresidentti, joten siinä mielessä huomionarvoista, että kiva juttu. Niin
sai pikku maininnan yläoikealla sillä Virossa ensimmäinen naispresidentti. Mut sit 2 vuotta aiemmin, kun Virossa oltiin päätetty, että rajoitetaan alkoholin myyntiä sunnuntaisin. Se meni Iltalehden suoraan keskelle pääuutisessa. Tää on tää diplomatian taso just silleen, että joo, että uusi valtion päämies, ei ihan kiinnosta alkoholin myynti, ja se on tuolla prioriteettina silleen. Ei ihme, että ne vähän vihaa meitä. Ei ihme, että mä joudun pyytämään anteeksi, sit mä teen kaikki ne virheet, mitä muutakin suomalaiset tekee siellä, mutta se on mun elämän tarina. Mä oon aika huono koululiikunnassa, tai siis olin aikoinaan, en oo enää koulussa. Mutta se 25 vuotta siinä otsikossa olisi muuten vaikuttanut vähän oudolta, eiks vaan? Mutta mä olin skinin tosi huono koululiikunnassa, ja mä selvisin siitä niinku ajattelemalla aina vaan silleen, niinku, että okei, kohan mua ei valita tässä lajissa ihan viimeiseksi, kohan mä en jää tässä kisassa ihan viimeiseksi. Ja mun sinänsä harmittaa, että mä jätin urheilun kesken, koska tuolla asentalla musta olisi tullut aivan täydellinen suomalainen kilpaurheilija. Ei yksi taputtaisi. Sekin on syntynyt Venäjällä. Sori. Mutta niin kuin... Mä opiskelen musiikkitiedettä yliopistossa, te ketkä ette tiedä. Mä tykkään soittaa tosi paljon kitaraa. Ja mä selvisin siitäkin vuosia, mutta mä en ole siinä kauhean hyvää, mutta mä selvisin siitäkin vuosia ajattelemaan silleen, että no, et ei se mitään, ettei kaikista voi tulla muusikoita. Ja sitten Pertti Kurikka meni pilaamaan senkin. Siis Pertti Kurikka on myöskin autisti, mulla on auktoriteettia sanoa tää vitsi. Niin ikävältä kuin se kuulostaakin. Mutta mulla on niinku, mä oon vähän semmonen ihminen, että mun on tosi helppo kokea sympatiaa vähemmistöä kohtaan. Tai mä haluan kokea sympatiaa helposti vähemmistöä kohtaan. Ja se on helppoa mulle, koska mäkin olen vähemmistö. Ja mä oon tosi Vantaa, ja mä oon valkoinen. Et siellä niinku, et oikeesti niinku, et wow, toimiks tää? Toimii? Okay. Ei. Ei? Jes, mahtavaa. Äsken vaan ei niinku kuulunut oikein mulle mitään. Mutta Vantaalla kasvamisessa siinä niinku oli omat huonot puolensa. Niinku etenkin teini-iässä niinku mulla ja mun kavereilla alkoi tulee sellaista jengimentaliteettiä, mistä haluttiin mennä niinku naapurikuntiin niinku Helsinkiin ja Espooseen sit tulee paikallisille nuorille. Mulla oli Vantaalla, ettei me oikein ikinä voitu sanoa niille yhtään mitään. Ettei me voitu mennä jonkin West Endiin jollekin 16-vuotiaalle Kristianille sen naama eteen silleen niin kuin, että teidän perheellä on 2 autoa. Ai niin, ja 2 vanhempaa, joo. Ei se oikein toiminut. Se on pari vantaalaista siellä takana, jotka on silleen niin kuin, ai saatana, tää sattuu. Tää on liian lähelle. Vieläpä Itä-Vantaalta kaiken lisäksi. Yeah! Yep. East side! No, mut joo. Tän spessun nimi on tosiaan voittoputki, 25 vuotta puutteellista elämänhallintaa, ja se on saanut sen nimensä siitä, että mä täytän maaliskuussa 25 vuotta. Se on 2 kuukauden päästä. Älkää nyt Jee! Mulla on synttärit! Ylipäätään! Tosi huomionarvosta. Tarpeeksi, että mä tein siitä vittu spessun. Mä pidän 25 sellaisena niinku kovana murros. Niinku tavallaan toisena murrosikänä siinä mielessä, että se on niinku tavallaan loikkaus aikuisuuteen. Tai silloin mun pitäisi olla jotenkin niinku kehittynyt ihmisenä. Mitä mä en vittu selkeästi oo, koska te ootte kuunnellut mun juttuja 10 minuuttia ainakin. Ja mitä teillä on jäänyt käteen. Mut 25 on kuitenkin silleen, niinku, että joo, että se on aikuisuus, mut sit siinä on niinku aikuisuuden jo niinku seuraava porras, et voi, ei voi tehdä enää samoja asioita, mitä on voinut tehdä pari vuotta aiemmin, vaikka on ollut aikuinen koko ajan.
Et esimerkiksi, että mua ei enää päästä mäkkäris pallomereen. Vitu fasistit. Menettiin hyvän asiakkaan. Yksi kans, mikä on jäänyt mieleen, on silleen, että silloin kun on 18 tai 19, että deittailee lukion kuuminta muijaa, niin se on aika siisti juttu silleen, että sosiaalinen status on aika korkealla ja kaikki katsoo silleen, että jes, se on hyvä tyyppi. Sitten kun on 24 ja tekee samaa jutun, niin se... ne katset on vähän erilaisia. No se on niin kuin, tää on vähän säälittävä jääpä. Tää ei tuu kokemuksesta. Onneksi vaan puolet teistä tuntee, mutta ei ole vielä tässä vaiheessa mainittavan. Mutta sitähän sanotaan, että omaa kehoa pitäisi kohdella niin kuin temppeliä. Mä kohtelen omaani vähän niin kuin itähelsinkiläistä kerrostaloa. Et se on niin kuin, se on ruma ja pilaa maisemaa ja kaikkien mielestä pitäisi tuhota ja haisee kuselle ja kaikilla on varaa sisään. Ja... toinen analiseksi vitsi. Joo, pienet sille. Miksei? Mä otan vettä tässä vaiheessa. Niin edelleenkin kiva, että olette täällä. Mulla on vähän semmoinen ongelma aina, että jos mä aloitan jonkun harrastuksen, niin mä menen siihen ihan liian pitkälle. Et mä aloin tekee stand-upia ja nykyään tää on mun osa-aikainen duuni. Ja, mä aloin soittaa kitaraa ja tosiaan nykyään opiskelen musiikkitiedot yliopistossa, että se on ehkä mahdollisesti mun tuleva duuni. Mut se huolettaa mua siinä mielessä, että mä aloin käymään ampumaradalla. Tiedättekö te, miten Kallius saa aseenkantoluvan? Mä kysyn kaverin puolesta. Se on muuten ihan helvetin kiva, että mä saan tehdä tän niinku, spessukeikan niinku Kalliossa. Koska just tosiaan, kun rundaa ympäri Suomea, niin mä huomaan, että mä oon ihan helvetillinen misantrooppi verrattuna niinku moniin suomalaisiin. Sillä niinku täällä Kalliossa sentään niinku oikeesti ihmiset osaa vihata asioita. Sitten menee jonnekin Kuopioon, niinku sit kaikki on siellä sellaisia niinku happy go lucky fuckheadeja. Niinku, se on silleen, niinku, että no, suottaapi olla, että meillä on hauskaa tänään. Ja niinku... tiedätkö, mä oon vaan silleen, niinku, että god, et, niinku, eikö teidän elämässä ole niinku mikään perseestä ihan oikeesti? No vaan silleen, niinku, kaikki on ihan ok. Et silleen, että se on hyvä tulla Kallioon ja vaan sitten purkaa omaa raivoa, koska sitten tietää silleen, että joo, no yleisö on ainakin mun puolella. Silleen, ei pysty parkkeeraan minnekään ja vuokrat on ihan helvetin kalliita ja asunnot on kaikki surkeassa kunnossa. Se on hyvä, ettei kaikilla ole jotain 3 hehtaaria tonttia jollakin 100 kuussa. Toki mä voisin muuttaa sinne. Toki se voisi niinku ratkaisu tähän kaikkeen, mutta en mä tietenkään tuu tekemään sitä, koska mä oon niinku niin juurtunut tähän omaan itsevihaani ja niinku kaikkeen tuohon. Sen takia mä teen stand-up-komiikkaa ihan vaan tiedoksi, koska mä vihaan kaikkeen. Mutta niinku, joo, vähän lisää itsestäni hyviä faktoja. Mä yökastelin siihen asti, kun mä olin 12. Sitten mä aloin dokaamaan rankasti siinä kohtaa, kun mä olin 18. Et mun elämässä on ollut sellainen niin kuin 6 vuoden jakso, milloin mä en ole jatkuvasti kussut sänkyyn. Ladies? Olen siis sinkku. Yksi uutistarina, mikä jäi mulle mieleen pari vuoden takaa, oli se, että isiksen johtaja löysi ensimmäisen vaimonsa netistä. Ja mä oon yhä sinkku. Se on niinku, mitä deittisivustoa se on voinut käyttää joku tussua terroristeille? God damn it, sillä niinku, mitä on mahdollista, että mä voin olla niinku huonompi nettideittailus kansainvälisesti etsintäkuulutettu terroristi? Vai niinku, pitääkö se vaan paikkansa, kun niillä sivustoilla naiset aina sanoo etsimänsä pientä seikkailua? Jesus. Niinku tässä koko ikääntymisjutussa on vaan se, niinku just se, että
Et mulla on tämmönen niinku spiraali, mihin mä niinku tavallaan ajaudun ihan vaan sen takia, koska mä ajattelen, että siitä tulee parempia vitsejä. Silleen, niin kuin, mä teen tarkoituksellisesti mun elämästä mahdollisimman niin perseestä olevaa ihan vaan sen takia, no, että siinä on parempi punchline. Sit silleen, että se on niin kuin rooli, mitä mä ajan itteeni koko ajan. Silleen, niin kuin, puoli vahingossa ja sit mä huomaan vaan silleen, niin kuin, että ei tää pitänyt mennä näin. Ja sit mulla on niin tavallaan semmonen ongelma. Okei, tää seuraava segmentti ei tule olemaan hauskaa, mutta mä vaan kerron sen, koska pitut, mulla on spessu, mulla on mahdollisuus tehdä niin. Te maksoitte jo, fuck you. Se on se ongelma siinä, että niin kuin mä tavallaan pelkään, että mä onnistun jossain. Tavallaan just silleen, niin että mulla oli hyvin minimaalinen valmistautuminen tähänkin ihan vaan sen takia, vaan silleen, että vittu haluaa, että tää menee hyvin. Koska se tarkoittaa, että mun elämä menisi hyvin, mutta sit siinä ei ole mitään hauskaa enää. Ja just silleen, niin kuin, että en mä voi olla hyvä opiskelija, koska sit se tarkoittaa, että mä menestyn. Sit se tarkoittaa, että mä menen elämässäni eteenpäin. Se on vaan silleen, että okei, ajan itteeni niin kuin tähän kaikkeen mahdolliseen. Ja sit myöskin tavallaan mitä liittyy siihen on se, että tiedätte tämän teorian, että kaikki rokkarit kuolee 27. Mä olin jossain vaiheessa jopa niin kuin aloin tavoitella sitä, mutta nyt mä oon alkanut niin kuin tavallaan kääntää ajattelua silleen, että no en mä nyt helvetti ainakaan silloin halua. Mut nyt kun tavallaan, että mä oon niinku alkanut olla vähän cleanimpi, niin mä pelkään, että mä kuolin 27, mutta ihan väärästä syystä. Teikö mä alan harrastaa jotain vitun golfia ja sit niinku saan mailasta päähän ja kuolen. Tai jotain ihan helvetin noloa. Sen sijaan, niin kuin, että panisin koksupäissäni huoria jossain Amsterdamissa. Ja niin kuin, se olisi paljon tyylikkäämpää. Mä tiedän, että niin ei tule käymään, koska tosiaan epäonnistun kaikessa. Sen takia tää on voittoputki. Callback spessun nimeen, yes. Mutta ei se tuu. Ja niinku sen takia mä päätin vaan silleen, niinku, että osa tietääkin, että mä teen tämän jälkeen mä pidän 6 viikkoa taukoa komiikasta. Et sen jälkeen mä voin miettiä, että kuinka paljon mä haluan oikeasti vihaa itteeni. Et ehkä mä sitten teen niinku ehkä mä teen loppuvuodesta sitten niinku toisen spessun ja sitten mä vaan puhun siinä, että kuinka sateenkaaret on nättejä ja niinku kuinka vesi on paras janojuoma ja kuinka paljon mä rakastan mun tyttöystävää. Mitä mulla ei oo, mut se pointti on ihan selkeä just vaan silleen, että jos mä haluan, että se tapahtuu, niin sit se ehkä oikeasti tapahtuukin. Mutta tällaisessa luovassa kirjoittamisessa, niin kuin pääsin aiheesta puhumaan, niin tällaisessa luovassa kirjoittamisessa on tärkeää, että pystyy menemään omaan mukavuusalueen ulkopuolelle. Ja se on tärkeää, että pystyy tekemään niin. Ja sen takia mä menin eilen töihin. mä oon töissä aina välillä koulunkäyntiavustajana, ja mä oon tehnyt sitä pidempään kuin mitä mä oon tehnyt stand-upia. Ja sit mä oon aina miettinyt välillä silleen, niin kuin, että hetken, että pystyykö mä yhdistämään näitä kahta asiaa? Pystyykö mä oppimaan niinku asiaa toisesta toiseen, pystyykö mä niinku hyödyntämään näitä taitoja. Koska kuitenkin niinku molemmissa aloissa täytyy olla välillä tekemisissä huutelijoiden kanssa. Mut sit mä totesin, että en mä oikein pysty. Et en mä voi niinku jollekin tokaluokkalaiselle sanoa silleen, niinku, että ainoa syy miksi olet elossa on se, että se mun ei osaa käyttää henkaria oikein. Niin paljon kuin mä haluisinkin. Mutta tosiaan mä sanoin setin alkuun, että mä oon autisti. Ja mä sain sen diagnoosin, kun mä olin 13. Ja mä sain siitä syystä, että se lääkäri sanoi mulle, että mä vaikutan kylmältä ja etäiseltä. Ja että mä en ymmärrä small talkia. Tuolle diagnoosilla on toinenkin nimitys, että se on suomalaisuus. Silleen, et kulttuurillisesti ei olisi voinut käydä parempi tuuri. Silleen, jotkut eivät ole voinut sanoa joskus, että on lottovoitto syntyä Suomeen, mutta hei, Eurojackpot. Ei vaan ollut mahdollista. Ja niin kuin, tavallaan, autismissa on huonoja puolia joo, että on vaikea välillä lukea ihmisten kasvon ilmeitä, kehon kieltä, tunteita, kaikkea tollaista. Stand-upissa on ihan hyvä juttu, sillä en kyllä tiedä, meneekö tää keikka hyvin. Ihan sama mulle. Rakata mun elämää millään tavalla. Maksaa, että ei ole pakio. Make no difference, mä vaan teen tätä itteni takia. Ja sit mä puhun tästä aiheesta aika avoimesti lavalla. Ja siitä syystä
mediasta alkanut tulla vähän kiinnostusta. Ja tota, yksi seuran toimittaja sanoi mulle, että se halusi haastatella mua. Mä olin vähän silleen, niin wow, okei, okay, että mikä takia. Ja sitten niin hänen sanojensa mukaan, niin hänen perustelunsa tälle kaikelle, oli se, että mä oon autismiyhteisössä iso ääni. Mikä mä otin ihan helvetillisen loukkauksena. Mä oon iso ääni yhteisössä, jos kukaan ei osaa puhua. Se on harvemmin kehu. Vähän sama asia kuin joku sanoisi, että joku on fiksuin turkulainen tai Suomen paras jalkapalloilija. Se ei tarkoita mitään. Ja tavallaan niin tollainen diagnoosi pistää kaikille sellaisille niin kuin normaaleille argumenteille ihan uudenlaisen niin kuin, sävyn. En mä muista esimerkiksi, kun, niin kuin, no, siis, mitä mä oon kuullut, niin kaikki on käynyt tän joskus, mutta mä muistan, että mä oon mutsin kanssa joskus tapellut niin kuin teini-ikäisen silleen, ja mutsi on sanonut vaan silleen, että älä tee tota ilmettä, mä oon silleen, wow, mä tein ilmeen, nice. Silleen niinku, kui siistiä, että voit kuvailla sitä, niinku, että mitä mä tein. Niinku, oisit ottanut kuvan, tää on niinku, mahtavaa, tää on niinku, mä oon mennyt eteenpäin mun elämässä. Jos mä luulin, että mulla on vaan yksi ilme, mikä on tämä, mitä mä kuvailen kuvauksella krapulainen historian professori. Takana toi oli erityisen hauska, mikä on ironista, koska ne ei näe mua tällä hetkellä. Okei. Tai ehkä juuri sen takia, en mä tiedä. Tämä on jotain metahuumoria. Ehkä mun pitäisi jatkaa seuraavaan vitsiin. Mua ärsyttää tavallaan, että altisteista välillä puhutaan mediassa silleen, että aina kun on joku kouluampuminen, niin sanotaan silleen, että joo, että sulla oli autismi. Niin kuin, se oli autismin kirjolle, että se vaikutti tähän koko asiaan sen takia. Se sille. Ja sit se alkaa vaikuttaa tavallaan ihmisten oletuksiin itsestään. Niin sit tavallaan mullekin on aina välillä tullut silleen, niin kuin, että autistit, olette kaikki jotain kouluampujia. Ja sit mä loukkaannun tosi syvästi, koska osa meistä ampuu päiväkodeissa. Aikaa rajoilla, kun saadaan. Ja sit kun tosiaan on niin välillä vaikea lukea sarkasmia tai ironiaa ja kaikkea tollaista, niin sit niin kaveriporukas mä oon niin kun, välillä joudun silleen kysyä silleen, niin että oliks toi vittuilu? Ja yleensä kun niin kun, tavallaan ihmiset puhuu toisilleen ja on silleen, niin että et vittuilitsä mulle, niin se tulee silleen niin kun, tiedätkö, nyrkit pysty silleen, että vittuilitsä mulle. Ja mä oon silleen kohteliasta silleen, aa vittuilitsä mulle. Niin kun, oikeesti, mä oon vaan kiinnostunut. Ja sit se on silleen, että joo, on kyllä toi oli vittuilu. Mä sit selkeällä sanon, aa okei. Okay. Seuraavaan puheenaiheeseen. Et se on siinä mielessä, että tekee tästä kaikesta hyvin erilaista. Ja sit mä luin tutkimuksen, jos väitettiin, että autistisilla miehillä olisi keskivertoa suuremmat penikset. Mistä mä innostuin ehkä silleen 2 sekuntia. Mun on pakko miettää. Ja sit mä rupesin miettimään sitä vähän tarkemmin. Ja sit mä totesin silleen, että ei helvetti, että on niin kuin evoluution pahin keskisormi ikinä. Ja just silleen, että annetaan tuolle jätkällä valtavan kokoinen mies. Eli mutta sitten ei mitään sosiaalisia taitoja. Kenestäkään niistä ei tule kouluampuja. Mä puhuin jonkin verran kaikista näistä mun ongelmista. Ja yleensä mä en halua puhua näistä mun ongelmista, etenkin jos niin kun, yleisössä on ihmisiä, jotka on vähän vanhempia. Koska siitä aina tulee vähän sellaista niin katsetta, sellaista niin kuin puoliksi säälivää ja puoliksi ironista. Niin katsoo mä silleen, että oo, että se luulee, että sillä on ongelmia. Annetaan sille tilaisuus. Mut totta puheen, mä katson samalla tavalla jokaista 50, jolla on uusi älypuhelin.
Oo, et sä luulee, et se osaa käyttää sitä. Annetaan siitä tilaisuus. Sit meillä on mielenkiintoinen... Ensinnäkin pakko mainita just silleen, niin että Juuso mainitsi aiemmin jo, et on kiva, että Trump on, tai ei varsinaisesti sanoa, että on kiva, että on Trump sinne, koska Juuso ei ikinä sanoisi niin. Mut tavallaan, että se on helppoa komiikalle sillä niin kuin joo, mutta toisaalta, et kuin paskan niin kuin vaikutelman saa tuossa musta, jos mä olisin koomikko ensin ja ihminen tokana. Sillä niin kuin, että joo, että mä oon koomikko, että siinä mielessä Trump on niin kuin helppoa niin kuin paloteltavaa. Mutta toisaalta mä oon myöskin isoveli ja eno ja ihminen, just sillä niin kuin, että mä enemmänkin pelkään tätä kaikkea. Mut toisaalta niin kuin Sipilän hallitus on kyllä tarjonnut aika paljon niin kuin cannon fodderia meikäläiselle tässä viimeisen pari vuoden aikana. Ja niin kuin yksi parhaista esimerkkeistä mun mielestä oli se, kun Jari Lindström, meidän oikeusministeri, meni sanoa, että hän haluaisi tuoda takaisin kuolemantuomion terroristeille, mikä on mun mielestä aivan järjettömän huono idea. Jos siellä niin mietit, että tyyppi yrittää räjäyttää itseänsä. Mitä me tehdään sille? Ja tapetaan se, okei. Se on vähän sama asia, että jos mä joutuisin juoppoputkaan ja mä sainisin sakkoja sijasta ilmasta viinaa. Se ei oikein palvele sitä tarkoitusta. Mutta tosiaan, niin kuin mä oon sanonut, että mä pidän itteni hyvin suvaitsevaisena ihmisenä. Ja niin kuin, mun mielestä oli ihan ok, että me melkein valittiin homopresidentti. Ja niin kuin, muslimin kansanedustaja, sekin on ihan fine. Mut siinä mulla menee raja, että nykyinen pääministeri on neandertaali. Kiitos. Mutta eri ihmisrodut, se on ehkä mun heikkous tässä asiassa. Mutta luin vähän aikaa sitten Iltalehdessä sellaisen otsikon, jossa sanottiin, että pakolaisvirta kääntyy. Mä olin silleen niin kuin, wow, että missä vaiheessa me ruvettiin puhua ihmisistä samalla tavalla, kun me puhutaan säästä. Tiedätkö merisään yhteydys olla sitten kuin pakolaissää? Kaakkois-Euroopasta on saapunut Suomea kohti itärajan kautta voimakas pakolaisvirta. Samoin aikaan lännessä suuntautuva kylmä Soldiers of Odin rintama saattaa kohdata pakolaisviran kanssa, jonka takia jalankulkijoita itäisessä Suomessa kertotaan varovaisuuteen. Alueet on annettu tavallista voimakkaampi paskamyrsky varoille. Oikeasti Soldiers of Odin, tai kuten mä tykkään niitä nimittää, Kalevalan kalifaatti. Tiesi, että Kallios arvostetaan tätä, mutta niin kuin, oikeasti ihan vaan sen nimenkin puolesta tavallaan, niin kuin, että joo, että Odin viikinkimytologiassa antoi toisen silmänsä, jotta se voisi juoda viisauden lähteestä. Kun sitten taas musta tuntuu, että nämä Odinin solkut joo vähän liikaa Lapin kullon lähteestä ja jätti peruskoulun kesken. Et siinä mielessä siinä on semmoinen pieni semanttinen ero. Palatakseni ihan täysin toisiin aiheeseen, koska mulla on, niin, tää on eka kerta, kun mä esitän tätä vittu spessua, joten antakaa armoa. Tiedättekö, mikä on pornokirja? Nää massahaastekirjeet, mitä lähetetään ihmisille sen takia, että ne on joko ladannut tai niille väitetään, että ne on ladannut pornoa ja pitää maksaa ihan hirveä määrä niin kuin sakkoja lakifirmalle, että ne saa syntinsä anteeksi. No mä sain tällaisen kirjeen ja mut vaadittiin 600 euroa siitä, että mä olisin mukamassa. Lakiteknisistä syistä mä sanoin, että mä olisin mukamassa ladannut pornoelokuvan. Vaadittiin 600 euron korvausta. Ja mielenkiintoista tässä oli se, että mä sain tämän haasteen marraskuussa. Ja sit se se latauspäivämäärä oli maaliskuussa. Ja sitten toinen asia, mikä mulle jäi sit mieleen, oli se, että siinä oli IP-osoite. Ja mä otin selville, että missä se IP-osoite on, ja se osoitti musiikkitalolle.
Silleen, mä en tiedä, että sopiiko jonkun niinku Ravelin konserton taakse jenkkijynkky kuinka hyvin, mutta et, niinku, se on ollut joku taiteellinen suuntaus ihan selkeästi. Ja mikä tässä on ärsyttävintä oli se, että mä en todellakaan ollut ladannut sitä kyseistä leffaa. Sen leffan nimi oli muuten Amish Girls, ihan vaan tiedoksi. Mä haluan tuoda sen leffan tietoisuuteen kaikille ihmisille. Mut sit siinä oli se, että mua haastettiin, että mua pyydettiin maksaa 600 euroa tästä. Niin totta kai mun oli pakko katsoa se. Mulla on 600 euron investointi tähän elokuvaan. Totta kai mun oli pakko katsoa se. Mä sanoin, että se ei ollut kauhean hyvä. Ja niin kuin, sori teille kaikille, mutta valitettavasti se ei ollut kauhean hyvä elokuva. Niin sille, että mä tykkään mun realismista pornossa. Jos leffan nimi on Amish Girls ja sen juonena on se, että siinä on niinku viattomia Amish-tyttöjä, jotka niinku tulee vietellyiksi, niin se on vähän outoa, että jos niillä on tatskoja ja postlari, niin ne antaa perseeseen ekalla tapaamiskerralla. Mut ne asut oli todenmukaisia, joten niinku 3,5 tähteä. Mut ei 600 euroa arvoinen. Se oli niinku tää ainoa pointti, mikä mulla oli tässä. Ja niin. Tähän loppuun vielä. Hetken, olen mä ollut täällä. Mä oon aika pitkään. Wow, okei. Spessu on jopa täytetty. Tähän loppuun mä haluaisin mainita siitä, että mä oon tosiaan biseksuaali. Tai kuten homot ja heterot tämän asian ilmaisee, että et valitse jo yksi. Tai jätä meillekin jotain. Ja niinku tota... Mä voin sanoa teille hyvin kaunis yleisö, että mä oon jättänyt teille ihan kaikki. Ei mitään hätää. Ja kuulee aina välillä ärsyttäviä kysymyksiä just silleen, niin kuin, että joo, että tarkoittaako se, että sä saat 2 kertaa enemmän. Mä oon silleen, että ai pakkeja, joo toki. Ärsyttäviä sanontoja kuulee aina välillä just sillä tavalla, että joo, että miehet ja naiset ei voi olla keskenään kavereita, koska ne kuitenkin ihastuu toisiinsa. Mikä selittää, miksi mulla ei ole kavereita. Mitä me sanottiin niistä vitu yksistä aplodeista? Jotenkin se on vähän niinku kirsikkasen kakun päällä, että se tulee takaa. Se ei edes oo edestä silleen, niinku, että joku on oikeesti seurannut, vaan silleen, niinku, se on laiskasti tuo takaa silleen. Niinku. Joo, ihan varmasti. Wow, okei. Okay. Nyt toimii, mahtavaa. Hyvä silleen 2 minuuttia ennen loppuun vaan niinku kustan minkin kanssa. Mutta tota, joo. Ei, mut siis tota... Mun naispuolisilla tutuilla on joku semmoinen outo juttu osalla niistä, että et ne haluaa itsellänsä jonkunnäköisen homokaveri. Ja sit musta tulee se homokaveri. Mikä on ärsyttävää, koska niinku bi ja homo ei ole todellakaan sama asia, että se on vähän niinku se pointti siinä. Ja sit vielä pahempi, että jotkut ihmiset ajattelee, että bi on vähän niinku homo light. Ei se mitään arvon nuoret naiset. Kyllä hän mielellään me ostaa alusvaatteita teidän kanssa. Mutta... Ymmärtäkää, mä silti haluan panna teitä. Ja teidän poikaystäni. Sanonnoista tuli mieleen, että et Iltalehdessä oli Gallupi, jos pystyi äänestämään. Nettisivulla oli Gallupi, jos pystyi äänestämään suomen kielen ärsyttävimpiä sanontoja. Ja sitten siellä oli tällaisia tosi hyviä ehdotuksia, kuten esimerkiksi Totta Mooses tai All Sprite tai tää kaikkien inhokki aikuisten oikeesti, mitkä on oikeasti todella todella ärsyttäviä. Mut musta tuntuu, että mä pystyisin niinku ihan lennosta keksimään itse paljon ärsyttävimpiä sanontoja. Kuten esimerkiksi vaikka, että lainahakemuksenne on hylätty. Ehkä osa joutuu kuulemaan tämän tänään, mutta et sulle ei enää tarjoilla. Ärsyttävää. Jos mun käy tuuri tämän keikan jälkeen, niin se yksi asia, mitä mä en halua kuulla, on, että hyi ei sinne. 3. anaaliseksi vitsi. Olisitte pitänyt lukua. Neljäs. On lasket. Se oli testi.
te läpäisitte sen. Onneksi olkoon. Mutta joo. Mulla ei ole ihan hirveästi enää sanottavaa, mutta mä haluan sanoa yhden asian. Ja tota, se... Niinku, tiedätkö, mulla on semmonen jalotoive, että mä teen maailmasta aina paremman paikan. Ja mä koitan tehdä sen vähän niinku vitsikerrallaan. Ja mä puhun esimerkiksi autismista silleen niinku aika, tosiaan aika avoimesti. Ja tota... Niinku silleen, että joo, että et mä kanssa avaudun aika paljon huomista ongelmista ja kaikkea muuta tollaista, mutta et, niinku, et niin paljon kuin tavallaan siihen autismiin liittyy just noloi faktoi just silleen, niinku, että joo, että mä yökastelin kunnes mä olin 12 tai opin ajan pyörällä kun mä olin 8 tai en vieläkään välttämättä tiedä miltä surullinen naama näyttää, niin sit mä pystyn kuitenkin kääntämään sen toisinpäin teihin yleisöön ja projektoimaan siinä mielessä, että joo, että noin kaikki asiat voi vaikuttaa hyvin noloilta. Mun mielestä se on noloa, että te ketkä olette siellä niin kuin, neurotyypillisiä ihmisiä, niin te joudutte lukemaan kirjoja usein niin kuin kerran, että te muistatte ne ulkoa. Et silleen näin meidän kesken voidaanko sopia tasapeli. Okei. Okay. Kiitos, että olette tullut tänne ensinnäkin. Ja tota, annetaan ihan... No siis, okei. Okay. Annetaan sellaiset niinku yhteisaplodit, koska mä en halua niinku pistää teitä taputtamaan liian montaa kertaa. Mutta tota, itsellenne, Juusolle, koska se on hostannut tän koko homman tosi hyvin ja se on tuottanut tän kaiken ja se on ollut ihan mahtavaa ja mä rakastan sitä bla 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 bla. Ja Inkalle, joka ei valitettavasti ole enää paikalla, ja Sädelle ja Tonille siitä, että et oli tosi hyviä lämpäreitä. Ja tota, oikeasti tämä oli aika hemmetin koskettava kokemus, joten kiitos todella paljon.